Hei, Sari tässä Millenniumista. Tällä kirjamme sivulla opimme, että estetiikka ja kauneus ovat paljon tärkeämpiä mielenterveydellemme kuin mitä ihmiset yleensä ajattelevat. Mitä siis on estetiikka? Estetiikka tarkoittaa filosofiassa muotojen harmoniaa, sisäisesti ja ulkoisesti. Mielemme ja koko maailmankaikkeus on luotu harmonisissa mittasuhteissa. Kun seuraamme näitä harmonisia hyvyyden, kauneuden ja totuuden mittasuhteita, olemme henkisesti terveitä. Kuitenkin usein invertoituneen eli nurinpäin kääntyneen tahtomme ja yhteiskuntarakenteemme vuoksi jätämme pois, muutamme tai tuhoamme näitä harmonisia suhteita. Esteettisen elementin ymmärtäminen auttaa sinua palauttamaan kauneuden ja ilon elämääsi. Voit oppia lisää tästä Millenniumissa. Nähdään.